valmis oon päivään alkavaan. Kohtaan ystävätkin taas. Pauli, kättä vilkuttaa Pauli, pyörii ympyrää Pauli. Kaikki tanssimaan kattoon loikaa Pauli. Juokse isän luo Pauli, anna kirkuttaa Pauli. Äiti sunkottaa vauvaa naurattaa. Pauli, kättä vilkuttaa Pauli, pyörii ympyrää Pauli. Kaikki tanssimaan kattoon loikaa Pauli. Kanssa leikkimään Pauli, aikaa viettämään Pauli. Tulla tanssimaan ystävätkin saa. Minua harmittaa. Pauli! Niin, Lea. Pauli tulee ihan kohta. Nanna! Lea! Hei, Pauli. Oliko tänään kivaa? Joo, oli tosi kivaa. No hei, Lea! Kuule, Tunnakseen sedällä on uusia värityskirjoja myynnissä. Oikein hienoja. Haluatko, että ostaa sinulle sellaisen? Joo! Kiitos, Nanna! Päivää, herra Kunnas! No hei vaan! Kun menin tästä ohi, huomasin täällä uusia värityskirjoja. Aivan! Ja ne ovatkin hyviä! Vai mitä, Pauli? No niin ovat, herra Kunnas. Aivan huippukivoja. Minkä ottaisit? Tuon, jonka kannessa on hieno rummunsoittaja. No niin, Lea, sinäkin taisit valita. Otamme pallon ja rumpalikanttisen kirjan, olkaa hyvä. Ole hyvä, herra Kunnas. Kiitos, Nanna. Kiitos. Hyviä värityshetkiä. Ole hyvä, Lea. Hei hei, Kunnaksen setä! Näkemiin sitten. No niin, tulehan, Lea. Oh, Nanna, tämä on koko maailman paras värityskirja. Minä teen joka sivun. Hauskaa, että pidät siitä. Mene sinä hakemaan värisi, niin minä katan sillä välin pöydän. Pelataanko palloa, Lea? No niin. Punaista rumpuun, sinistä housuun. Taidan aloittaa rummusta tietenkin. Hups, vesi unohtui. Siveltimen pitää olla vettä. Pitää sanoa Nannalle. Haen vettä. No haen vain. Selvän teki. Nyt maalaamaan. No niin, Lea. Näytäpäs, miten heitetään. Heitä! Heitä! Vieläkö sinä maalaat siellä? Mitä nyt? Tahdotko jonkun muun lelun? No, katsotaanpas, mitä täältä löytyy. No niin, Lea. Vieritä palloa näin. Ja sitten Lean vuoro. Oikein hyvä. Ja sitten vielä violettia. No mitenkäs se taiteilu nyt sujuu siellä? Hienosti, katso. Oi, hyvää työtä, Pauli. Kiitos. Se ei ole vielä valmis. Paui! Ei nyt, Lea. Minulla on maalaus kesken, kuule. Tule. Paulilla on muuta tekemistä. Pelataan me vaan kahdistaan. Laitan keilat pystyyn taas. Voi, Lea. Nanna! Pau! Pau ja pau!
Pela pallo, Pauli! Ei, Lea! Voi ei, Lea! Paulin hieno maalaus. Tässä. Koeta kuivata se. Ei se auta. Maalaus on ihan pilalla. Annetaan Pauli nyt olla. Häntä harmittaa. Tule, lähdetään. Pauli! Pauli! Lea, täytyy vastata tuohon. En viivy kauaa. Pysy siinä, Lea. Pauli, vahditko pikkusiskoasi? Pauli! En tarvitse sitä. Aha, niinkö? Anna minun nyt jo olla. Aha. Ai hei, miten sinä opit soittamaan noin? No, aloitin ihan nuorena, mutta kuka sinä olet? Minä olen Pauli ja tämä on Kiki. Entä sinä? Herra Latido! Latido! Herra Latido, osaisinkohan minäkin soittaa jotain? Miksei? Kokeile paikka marakassa. Se on ihan helppoa. Pitää vain ravistaa marakassa ja rytmin mukaan. Ymmärrätkö? Ai siis näin. Näinkö? Juuri niin. Sitten vain soittamaan. YKKone! Hei Kiki, katso. Me osataan soittaa. Niin, pysy vain rytmissä mukana. Oi, että pitikin sattua. Voi herra Latido, suututko sinä? Ei, en tietenkään. Ethän sinä tehnyt sitä tahallasi. Vahinkoja sattuu kaiken aikaa, vai mitä? Kaiken aikaan. No niin, katsotaan mitä voimme tehdä tälle sotkulle. Auttaisitko? No, koitahan tätä nyt! Ai, saanko vieläkin soittaa? Eikö sinua pelota, että rikon taas jotain? En minä pelkää! Siitä vain soittamaan! Se on hauskaa! Atsika tsikka tsak, kun kuulet rytmin kutsuvan. Atsika tsikka tsak, sä marakassin taidathan. Atsika tsikka tsak, atsika tsikka tsak. Näin oikeaan ja vasempaan, nyt kumpaakin saa heiluttaa. Ja askele tee vuorollaan, näin rytmin tahtiin tanssitaan. Atsika tsikka tsak, kun kuulet rytmin kutsuvan. Atsika tsikka tsak, sä marakassin taidathan. Atsika tsikka tsak, atsika tsikka tsak. Nyt ylöspäin ja alaspäin voit heiluttaa ja soittaa näin. Ja tanssin tuon ja soiton tään kaikille voit esittää. Atsika tsikka tsak, kun kuulet rytmin kutsuvan. Atsika tsikka tsak, sä marakassin taidathan. Atsika tsikka tsak, atsika tsikka tsak. Oi, kylläpä me soitettiin tosi hyvää musiikkia. Kiitos herra Latido. Siis kun et suuttunut siitä, että rikoin marakassit. No kuule, olit niin pahoillasi, etten millään voinut suuttua sinulle.
Kaikille sattuu vahinkoja. On parempi antaa anteeksi ja unohtaa. Ollaanko vielä kavereita? No tietenkin ollaan. Hei! Ota kiinni, Lea! Hei! Pauli! Noin! Lea! Ihanaa! Haluaisitko maalata lisää, Pauli? Joo, mutta haluatko sinäkin, Lea? Tästä riittää molemmille. Ole tosi kiltti, Pauli. Ja sinä saat värikynät. Oh. Miten siellä sujuu? Melkein valmista, mutta ei saa vielä katsoa. Valmis! Nyt sinä saat katsoa! Onpas värikästä. Oikein hyviä molemmat. Tosi hienoja. Hyvää työtä. Tein tämän lahjaksi juuri sinulle, Nanna. Voi kiitos, Pauli. Se on niin nätti. Aivan ihana. Pauli! Tää! Oi. Kiitos, Lea. Kivaa, kun minulla on pikkusisko. Hei, hierotaanko neniä? Minulta saatte kumpikin pussun. Eksyksissä.